Suomen EU-asian käsittely on suhteellisen parlamentaarinen ja verrattuna muihin EU-maihin, niin tämä ollaan onnistuttu Suomessa järjestämään suhteellisen sujuvasti. Ja nimenomaan sillä tavalla, että eduskunta, eli tämä parlamentti, on myös sidottu mukaan tähän toimintaan. Mutta tämä Suomen EU-politiikka on vaihdellut eri vuosikymmeninä. Eli silloin, kun Suomi alun perin liittyi EU:hun, niin meillä oli tämmöinen taktiikka, ja nimenomaan kun Paavo Lipponen oli siis pääministerinä, niin taktiikkana oli mukana niissä pöydissä, joissa päätökset tehdään. Eli tämä oli Mauno Koiviston, meidän 90-luvun alun presidenttimme aloittama taktiikka. Ja sitä siis pääministeri Lipponen sitten jatkoi, ja hän ja Sauli Niinistö, joka toimi talousministerinä silloin, kun Paavo Lipponen oli pääministerinä, niin päättivät, että Suomi lähtee mukaan kaikkiin näihin niin sanottuihin EU:n ydinprojekteihin, kuten esimerkiksi euroon, ja sitä kautta sitten Suomikin lähti mukaan tähän eurojärjestelmään, eli se oli melko pitkälti Paavo Lipposen ja Sauli Niinistön ansiota tai aikaansaannosta. Mutta sitten kun keskusta voitti vaalit vuonna 2003 ja Anneli Jäätteenmäen lyhyen pääministerikauden jälkeen sitten Matti Vanhasesta tuli pääministeri, niin Suomi oli aika paljon vähemmän aktiivinen tänä aikana, eli Suomesta oli enemmän tämmöinen tarkkailijajäsen, ja nykyäänkin Suomi on ehkä nimenomaan tällainen enemmän tarkkailijajäsen, mutta tässä 2010-luvun alussahan Suomi oli hetkellisesti tällainen häirikkö täällä EU:ssa, ja sehän liittyy näihin niin sanottuihin talouskriisimaiden tukipaketteihin, mitä EU järjesteli tuossa 2010-luvun alussa. Eli silloin Kreikka pääasiassa, mutta myös Portugali ja Irlanti, ja silloin epäiltiin myöskin Italiaa ja Espanjaa, että he tarvitsevat tällaisia tukipaketteja muilta EU-mailta. Ja näitä sitten ruvettiin kyhäilemään ja sitten myöskin myönnettiin, niin Suomihan vastusti näitä henkeä ja vereen pääasiassa siis siitä syystä, että SDP oli tehnyt tällaisia vaalilupauksia, että he eivät hyväksy näitä tukipaketteja. Ja silloin 2011, kun Suomessa oli eduskuntavaalit, niin SDPstä tuli hallituspuolue ja myöskin talousministeripuolue. Ja sitä kautta oikeastaan tavallaan SDP-vaalilupausten takia sitten Suomi änkyröi näissä tukipakettiasioissa. Ja sitten tätä kautta sitten Suomi esimerkiksi Kreikalta sai tällaiset jännät takuut, joissa sitten tavallaan ollaan laskeskeltu, että Suomi saa ehkä osan näistä annetusta rahoista takaisin seuraavan 40 vuoden kuluttua, mutta tämä tukipaketti oli nimenomaan sellainen asia, että eduskuntaan annettiin 500 sivun englanninkielinen teksti, mihin kansanedustajalla ei ollut oikeastaan mahdollisuutta edes tutustua tai oikeastaan ymmärtää, mitä siinä sanottiin, joten sillä tavalla oikeastaan kukaan ei välttämättä kovin hyvin tiedä, että mitä tässä kyseisessä sopimuksessa ollaan sitten tehty. Mutta tämä kuitenkin jäi Euroopan maiden muistiin, varsinkin Etelä-Euroopassa, että Suomi vastusti näitä kyseisiä tukipaketteja. Ja sillä tavalla tämä ehkä huononsi näitä Suomen asemia EU:ssa jonkin verran, tämä 2010-luvun alun vänkyröinti. Mutta silloin kun Suomi käsittelee näitä EU-asioita, niin silloin keskeisessä roolissa on joka tapauksessa valtioneuvosto, eli hallitus. Ja hallituksessa on tällainen erityinen EU-valiokunta, ihan niin kuin hallituksessa on valiokuntia muutenkin, mutta tähän EU-valiokuntaan kuuluu nämä ydinministerit, pääministeri etunenässä totta kai, ja tämä pääsee sitten valmistelemaan näitä EU-asioita tai vastaan näistä EU-asioista. Ja hallituksella on vielä tämmöinen erityinen EU-komissio, joka sitten koostuu virkamiehistä pääasiassa, mutta se sitten valmistelee ja seuraa jatkuvasti näitä EU-asioita ja sitten antaa nämä valmistelut asiat tälle EU-valiokunnalle, joka sitten tekee näitä päätöksiä hallituksessa. Eli valtioneuvoston on siis avainrooli. Mutta eduskunta pyritään käytännössä pitämään mukana koko ajan ja ainakin informoimaan eduskuntaa näistä asioista, mistä EU:ssa ollaan käsitelty. Ja presidenttikin on tietyssä määrin mukana, jos kyse on joidenkin kansainvälisten sopimusten hyväksymisestä, koska tämähän on sitten presidentin tehtävää Suomessakin, mutta muuten presidentti on aika lailla sellainen taho Suomessa, että se ei osallistu näihin EU-asioihin kovinkaan merkittävästi. Mutta eduskunnassa on tämä suuri valiokunta, joka sitten puolestaan on merkittävin toimija EU-asioissa näin eduskunnan puolelta. Eli periaatteessa aina kun tämä hallituksen EU-valiokunta on tehnyt jotakin valmisteluja, päätöksiä, niin silloin se menee suuren valiokunnan kuultavaksi ja periaatteessa myöskin ohjeistettavaksi. Eli aina kun on ministerineuvoston kokous tai Eurooppa-neuvoston kokous, niin silloin sitä ennen näitä kokouksia eduskunnalla on mahdollisuus sitten kuulla näitä ministereitä tai pääministeriä, joka sitten menee näihin kokouksiin. Ja myöskin antaa ohjeistusta tästä Suomen virallisesta kannasta, eli tämä Suomen virallisen EU-kannan muodostelee oikeastaan hallitus ja
eduskunta yhdessä, eli oikeastaan pyritään pitämään tämmöistä johdonmukaista linjaa sitten tuolla EU:ssa. Eli Suomen virallinen taktiikka on nimenomaan pitää johdonmukaisuutta yllä EU-suhteessa, koska näin pienellä valtiolla ei ole tällaisen 2010-luvun alun poukkoiluun kovinkaan paljon varaa. Mutta suuri valiokunta siis antaa näille ohjeita ennen näitä kokouksia, ja sitä kautta sitten kun ministeri on käynyt tällä ministerineuvostossa tai Eurooppa-neuvostossa, niin silloin myöskin eduskunnan on oikeus kuulla sen jälkeen näistä, että mitä päätöksiä ollaan tehty ja näin edespäin. Mutta pääsääntöisesti eduskunta pyritään siis sitomaan mukaan tähän EU-asioiden hoitoon sellaisissa asioissa, miten se muuten olisi sitten itse pystynyt vaikuttamaan ilman, että Suomi olisi EU:n jäsen. Eli eduskunnalla on tietyt tehtävät, ja nämä tehtävät pyritään jossakin määrin ylläpitämään myöskin tämän EU-jäsenyyden aikana. Ja esimerkiksi 2/3 näistä laeista, mitä eduskunta nykyään käsittelee, niin tulee oikeastaan EU:lta, eli direktiivejä ja asetuksia. Ja direktiivejähän nimenomaan eduskunta saa sitten sorvata sovellettavaksi tietyllä tavalla Suomessa, kun taas asetukset sitten puolestaan pitää ottaa voimaan sellaisenaan. Mutta silloin, kun mietitään tämän ministerineuvoston toimintaa, joka nyt on se oleellisin toimija EU:ssa useimmissa asioissa, niin siellähän tämä EU-asian valmistelu täällä hallituksessa eduskunnassa alkaa oikeastaan heti silloin, kun komissio on tehnyt sen lakiesityksen ministerineuvostolle, eli sitten alkaa tämä prosessi, missä sitten tämä hallituksen EU-valiokunta ja EU-komissio sitten miettii niitä asioita siellä. Niin joka tapauksessa, kun Suomessa tämä asia ollaan nyt sitten valmisteltu, eli eduskunta on ohjeistanut ja näin edespäin, niin tänne ministerineuvoston kokoukseen lähtevä ministeri saa mukaansa joukon asiantuntijoita, jotka tuntevat tämän asian. Eli tämä ministeri ja se asiantuntijajoukko, kun sinne lähtee, riippuu taas edelleenkin siitä, että mikä se käsiteltävä asia on. Eli maatalouteen liittyen totta kai sitten maatalouden asiantuntijoita ja näin edespäin. Mutta mukana on totta kai tämä Suomen Coreper-jäsen, eli Coreperhän olisi pysyvien EU-lähettiläiden elin tuolla ministerineuvostossa, joka sitten puolestaan, tai tämä Suomen EU-lähettiläs Coreperistä pystyy sitten oikeastaan valistamaan tätä vastaavaa ministeriä sitten tarkemmin siitä, että mitä mistä oikeastaan ollaan sopimassa ja näin edespäin, koska hyvä on muistaa, että nämä ministerit eivät välttämättä kovin hyvin sitä valmisteltavaa tai päätettävää asiaa lopulta sitten tunne. Mutta EU-parlamentissahan Suomella on tämä 13 meppiä, 13 EU-parlamentin edustajaa, ja hyvä muistaa, että nämä eivät varsinaisesti edusta sitä maata, vaan niitä EU-parlamenttipuolueita, mitä he siellä edustavat. Ja kun ottaa huomioon, että yli 750 EU-parlamentin edustajaa on, joten ei pidä ajatella, että näillä Suomen 13 mitenkään erityisen paljon sitä painoarvoa siellä olisi. Ja yksittäisen mepin vaikutusmahdollisuudet riippuvat täysin oikeastaan siitä, että kuinka hyvin ovat verkostoituneet tai saaneet puheenjohtajavaliokunta-asemia siellä EU-parlamentissa, mutta nämä Suomen EU-parlamentin edustajat eivät siis kovin paljon oikeastaan pysty heilauttamaan niin Suomen EU-kantaa tai sitten EU-parlamentin kantaa oikeastaan juuri mihinkään suuntaan.